No niin, nyt näyttää, että tallennus on aloitettu ja voit Kalle aloittaa oman esittelysi. Ole hyvä. No niin, kiitos. Hyvää huomenta kaikille. Kalle Lamminmäki Kehakeskuksesta ja tarkkaan ottaen Kehakeskuksen Work in Finland-toiminnosta. Mä tästä avaan mun esityksen. Vielä pyydän, että joku sieltä kuittaisi, että näkyy varmasti. Nyt pitäisi näkyä, niin näkyykö? Näkyy. Hyvä juttu. Hienoa. Mä puhun teille tänään näistä meidän Work in Finland-palveluista, eli valtion Work in Finland-palveluista. Ja lähdetään suoraan liikkeelle siitä, että mistä tässä Work in Finlandissa on kysymys. Eli on sattunut tulla vastaan jossakin materiaaleissa tai esitteissä, mutta että lyhyesti kysymys on Kehakeskuksen ja Business Finlandin yhdessä muodostamasta toiminnosta, eli kaksi organisaatiota tästä vastaa. Monesti se ei ole tiedossa, että Kehakin on tässä mukana. Se johtuu siitä, että tämä on aika uusi tämä Kehan rooli. Liittyy tähän T24-uudistukseen, eli vuodenvaihteesta sitten, niin Keha tässä niin sanotusti täysimääräisesti mukana, mutta nyt ollaan vielä vähän valmisteltu tätä uudistusta. Mutta että Work in Finland toteuttaa Talent Boost-ohjelmaa ja ajatuksena nimenomaan tarjota tämmöinen organisaatiorajat ylittävä palvelu tai palvelualusta henkilöasiakkaille, mutta sitten erityisesti yrityksille myöskin kansainväliseen rekrytointiin. Ja mulla on pitkä esitys, mutta mä vähän tiivistän tätä. Tietenkin saatte kysyä sitten lisää tai olla yhteydessä muhun, eli mielellään kerron lisää, mutta että tänään painopiste näissä meidän yrityspalveluissa tosissaan. Tehdään paljon muutakin. Meillä on osaajien houkutteluviestintää ja sitten on tuolla lähtömaissakin, eli toisissa maissa toimintaa, mutta että keskitytään nyt erityisesti siihen yritysten ja pk-yritysten palveluihin tänään. Mutta ihan lyhyesti, niin tämmöiseltä tämä meidän palvelupolku nyt näyttää, kun me ollaan sitä yhdessä Business Finlandin kanssa jumpattu, eli tänne eri rekrytoinnin, kansainvälisen rekrytoinnin eri vaiheisiin tarjotaan palveluita. Eli lähdetään tuolta ykkösestä liikkeelle ja ihan siitä, että yritys kun tunnistaa tarpeen siihen, että työvoima ei enää tunnu löytyvän paikallisesti tai muutenkaan Suomesta, niin sitten saattaa kiinnostaa se, että jos sitä lähtisikin muualta etsimään, niin meillä on aika monta palvelua, ne sijoittuu tuonne palveluporun eri vaiheisiin, mutta että karkeasti taidettu siihen valmisteluun ja suunnittelutyöhön ennen rekrytointia ja siihen, että organisaatiota ja työntekijöitä vähän valmistetaan siihen, että työporukka vähän monimuotoistuu. Sitten se varsinainen rekrytointivaihe, mihin meillä on rekrytointipalveluita, ja näistä ainakin puhuu tänään vähän enemmän. Ja sitten se, kun työntekijä on löytynyt ja valittu ja muuttaa Suomeen, niin mitenkä saadaan se alku mahdollisimman onnistuneeksi. Mutta tänään ei ihan kaikkia näitä ehditä katsomaan, mutta niin kuin tuosta huomasitte, niin aika paljon siellä kaikenlaista on. Tässä nyt esimerkki, tai vähän toisella tavalla nämä meidän palvelut, mitä kaikkea tarjotaan. Ja mä teen tästä nyt semmoiset nostot, että tämä kansainvälisen rekrytoinnin työnantaja neuvontapalvelu on se, mistä mä ajattelin vähän kertoa lisää. Sitten tämä ratkaisu- ja työvoimapulaan valmennus, joka auttaa yrityksen alkuun kansainvälisessä rekrytoinnissa. Etävalmennuksesta kysymys. Sitten vähän sekä minä että Taina sivutaan tätä työmarkkinatoria, joka on siis tämä meidän rekrytointialusta, jonka kautta työpaikkailmoitus tehdään ja josta se lähtee eteenpäin. Siitä lisää sitten myöhemmin. Ja sitten vielä niin ehkä voisin nostona tästä tehdä vielä, niin nämä lähtömaissa tehtävät tai tarjottavat tukitoiminnot, eli niin sanotut talent manageripalvelut. Mutta että tästä minä ajattelin tänään erityisesti kertoa, ja niin kuin huomaan, niin aika tuossa juoksee. Mutta sanotaan nyt, että lähdetään liikkeelle siitä tärkeimmästä, eli siitä, että työnantajat saa maksutta puhelimitse ja sähköpostitse neuvontaa niin kaikkiin kansainvälisiin rekrytointiin liittyviin kysymyksiin tämän meidän kansainvälisen rekrytoinnin työnantajaneuvonnan kautta.
Eli tämä oli se tärkeä juttu, että jos tulee kysymyksiä vaikkapa näihin lupa-asioihin liittyen, ihan siihen, että mitä kaikkia papereita pitää toimittaa ja missä vaiheessa, tai siitä, että mistä ylipäänsä kannattaisi aloittaa, niin kaikissa tämmöisissä kysymyksissä niin voi hyvin olla yhteydessä meidän työnantajaneuvontaan, joka on siis tosissaan maksuton ja palvelua saa suomeksi, englanniksi ja ruotsiksi. Mistä kysymys, niin siitä, että nimenomaan halutaan tarjota tämmöinen niin sanotun yhden luukun palvelu, josta sitten löytyy moniin eri kysymyksiin vastauksia. Eli siellä on meillä asiantuntijat, sit, jotka selvittää yrityksen puolesta sit näitä asioita ja voi hyvin muiltakin viranomaisilta, kuten sieltä maahanmuuttovirastolta, niin sitten tarvittaessa hakea lisätietoa ja tämän yrityksen puolesta selvittää. Niin tämä halusin nostaa tähän alkuun. Ja kaiken kokoiset yritykset voi tänne olla toimialasta riippumatta yhteydessä. Ja tosissaan palvelu on auki arkisin kello 9-15. Sitten mennään vähän eteenpäin. Jos nyt ajatellaan sitä, että työnantaja on vasta siinä tilanteessa, että on pakko ollut todeta, että ei sitä työvoimaa enää tunnu paikallisesti löytyvän, että on jatkuvasti ollut vaikeuksia ja ehkä ensimmäistä kertaa on tullut mieleen se, että tässä on pakko alkaa etsimään vähän laajemminkin, että saadaan toiminta pidettyä pystyssä, niin tämmöisiin tilanteisiin, eli siihen, että ensimmäistä kertaa yritys suunnittelee tai on miettimässä kansainvälistä rekrytointia, niin meillä on tämmöinen lyhyt etävalmennus, 3 tuntia plus 3 tuntia, eli yhteensä 6 tunnin etävalmennus, jossa palveluntuottajana on RTK-henkilöstöpalvelu, eli rekrytointialan yritys, jolla on myöskin omia rekrytointipalveluita. Ja tässä on nyt se idea, että pystyy hyvin kevyesti, ilman että sitoutuu rekrytointiin tai mihinkään varsinaiseen. Että sitä rekrytointia ei tarvitse lähteä viemään vielä eteenpäin siinä vaiheessa, mutta että pääsee hyvin kevyesti niin kärryille siitä, että mitä vaihtoehtoja yrityksellä on siihen rekrytointiin ulkomailta. Eli tämmöinen sparraus tai valmennus etänä, mikä ei kuitenkaan mitenkään velvoita yritystä tekemään sitä rekrytointia. Eli tämä on meidän niin sanottu käynnistyspaketti kansainväliseen rekrytointiin. Ja tästä mä voisin kohta näyttää, että miten sinne käytännössä ilmoittaudutaan. Tämän halusin nostaa tämmöisenä ihan alun palveluna kanssa, tuon työnantajaneuvonnan kanssa samassa paketissa, eli näiden kahden palvelun avulla pääsee hyvin käyntiin. Eli tästä vielä vähän tarkemmin näitä tietoja tästä valmennuksesta. Tämä on PK-yrityksille suunnattu palvelu. Tässä on tämmöinen rajaus. Sen halusin sanoa, että on vähän erilainen tuo rajaus, ja sehän johtuu siitä rahoituksesta siellä taustalla. Mutta että palvelu saatavilla suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi tosissaan. Nyt mä näytän sen, että mitenkä sinne pystyy ilmoittautumaan mukaan. Pieni hetki, mä avaan tuosta tuon selaimen. Eli nyt sitten laitan tuonne chattiin tämän meidän linkin, eli mistä nämä meidän palvelut löytyy. Jos joku sitä helkäteen miettii, niin tuolta workinfinland.com/fi/työnantaja, että se löytyy sieltä chatista nyt, niin löytyy sitten nämä palvelut, mistä mä oon tässä puhunut, eli Work in Finland-palvelut, ja täältä sitten, kun menee tuonne yrityspalveluiden kohtaan, niin löytyy sitten tämä ratkaisu- ja työvoimapulaan valmennus, ja tosissaan täällä sivuston kautta pystyy sitten ilmoittautumaan mukaan tähän palveluun, ihan tälleen tämmöisen kalenterivarauksen kautta, niin hyvin kevyesti ilman, että täytyy sitoutua siihen rekrytointiin, niin yritys saa sen suunnitteluun käyntiin. Tämä on tosissaan yritykselle ilmainen palvelu, se on hyvä kanssa nostaa tästä. Eli 3 tuntia, jos löytyy aikaa kalenterista, niin saa nyt maksutta tämmöisen alkusparrauksen siihen rekrytointiin. Sitten mä vaihdan taas sinne esityksen puolelle ja sanokaa, jos se ei näy, niin sitten ihmetellään, mutta mennään sitten vielä, minulla on tässä 2 minuuttia aikaa, niin tähän meidän muuhun palveluverkostoon. Ja ehkä niin kuin tässä nyt hyvänä nostona voisin tehdä sen, että koska meillä on tässä mukana myös Business Finland,
niin meillä on sitten tuolla ulkomaillakin mahdollisuus olla yrityksille avuksi tämän meidän Talent Manager-verkoston avulla. Eli Business Finlandilla on 4 kohdemaassa niin paikan päällä siellä Suomen edustustojen yhteydessä monesti niin palkattu Talent Manageri, joka on siis yhteyshenkilö, joka paikan päällä sitten on tuntee tämän paikallisen rekrytointiyritysten, rekrytointitoimijoiden verkoston ja pystyy sitten niin suomalaisiakin yrityksiä niin yhdistämään sitten näihin kumppaneihin siellä paikan päällä. Eli jos jossain vaiheessa tilanne on se, että on joku tietty kohdemaa ja se sattuisi nyt olemaan vaikkapa näistä tämä Brasilia, Intia, Vietnam tai Filippiinit, niin on tarjolla tämmöistä ihan maksutonta julkista palvelua sitten, että yritykset voi siellä paikallisiin rekrytointikumppaneihinkin sitten tutustua ja sitten mahdollisesti sieltä muodostaa yhteyksiä sitten paikallisiin toimijoihin. Mulla on tässä vielä hetki aikaa. Mä ajattelin nyt nostaa tästä vielä sen, että otanpas, jos mä saan tuolta tuon Työmarkkinatorin näkyville, niin Työmarkkinatori on nyt hyvä mainita tässä yhteydessä kanssa, eli sitten kun työnhaku käynnistyy, niin tähän on se paikka sitten, minne se varsinainen työpaikkailmoitus tehdään, ja Taina sitten puhuu tästä vielä pikkasen enemmän, mutta että tämä on tosissaan se alusta nyt ja sitten myös tulevaisuudessa, minkä kautta työnantaja sitten tämän varsinaisen työpaikkailmoituksen tekee, ja sieltä se sitten lähtee eteenpäin, mutta että KEHA-keskus myös tästä Työmarkkinatorista omalta osaltaan vastaa. Mitäs muuta? No, ei mennä nyt näihin tapahtumiin sen enempää, koska Taina vähän siitä tosissaan kanssa puhuu, mutta mä hyppään vielä hetkeksi tuonne sivustolle takaisin ja halusin nyt tämmöisen täältä vielä nostaa, että kun tänne meidän yrityspalveluihin menee, niin täältä löytyy siis tämmöinen kohta kuin luotettavat rekrytoinnin asiantuntijat apunasi. Niin tämä nyt liittyy siihen, että noin 80% rekrytoinneista niin yritykset käyttää apuna ulkoista rekrytointikonsulttia, HR-alan ammattilaista eli rekrytointifirmaa sitten, minkä kautta sitä työvoimaa etsitään. Ja mekin tarjotaan tähän sellaista tukea, että täältä meidän Working Finland-sivustolta löytyy tämmöinen luotettavien rekrytointikumppanien lista. Eli sit jos yritys tosissaan haluaa käyttää ulkoista kumppania tähän rekrytointiin, niin kannattaa tutustua tähän meidän luotettavien palveluntarjoajien listaan, joka täältä tosissaan löytyy. Täällä on tällä hetkellä 26 kansainvälisen rekrytoinnin kumppania, jotka näissä eri kategorioissa tarjoaa sitten näitä rekrytointipalveluita. Ja tässä nyt se ajatus, että ollaan tietynlaiset kriteerit luotu ja niitä sitten valvotaan, että yritykset on varmasti luotettavia ja sellaisia, kenen kanssa voidaan sitten suositella, että tästä yhteistyötä voi käynnistellä. Niin tämä on päivittyvä lista, tämä kasvaa koko ajan ja tosissaan tämä löytyy täältä meidän sivustolta. Että täältä voi sitten valita, että minkä tyyppistä palvelua haluaa, niin sitten vähän eri lailla täältä nämä yritykset sitten näkyy. Mutta että tämän halusin nostaa kanssa tässä samassa yhteydessä. Ja ehkä se vähän kertoo siitä, että sen lisäksi, että meillä on näitä julkisia palveluita, niin tosissaan myös yksityiset kumppanit on jo aika vahvasti osa tätä meidän ekosysteemiä, jos haluaa sitä sanaa käyttää. Mutta tämmöisiä nostoja, paljon on muutakin, niin kuin täältä huomaa, mutta että tämän sivuston halusin teille linkin tästä sivustosta laittaa muistiin ja sitä kautta sit pääsette hyvin alkuun. Ja tosissaan tämmöisenä päänostoina nyt niin tämä maksuton työnantajaneuvonta, mistä voi tosissaan saada aika moniinkin kysymyksiin, tämmöisiin yksityiskohtaisiin tai sitten vähän laajempiinkin kysymyksiin apua maksutta. Ja sitten tämä meidän etävalmennusratkaisu ja työvoimapulaa, jossa sitten yritys saa semmoisen peruspaketin kansainväliseen rekrytointiin maksutta ja ilman, että täytyy siihen rekrytointiin sitoutua, niin näihin kannustan
sitten hakeutumaan, kun homma lähtee käyntiin. Mutta nyt oli mun aika mennyt, niin mä totean tässä vaiheessa, että kiitoksia. Ja onko Taina sitten seuraavaksi tässä vuorossa? Kiitos Kalle. Voidaan ottaa Taina tähän heti suoraan perään, niin sitten voin lopettaa tuon tallennuksen ja saadaan sitten vielä kysellä, jos vaan mahdollista, niin täältä osallistujien joukosta. Ole hyvä, Taina. Jes, kiitos paljon. Kiitos kutsusta. Katsotaan, saanko vielä tuon esityksen näkyviin. Näkyyhän me kaikille. Kyllä näkyy. Hieno homma. Eli tosiaan mä oon Taina Jutila, Eurosneuvoja täällä Pohjois-Savossa. Kalle kertoo tuossa kansallisista palveluista ja minä sitten vähän keskityn tähän Pohjois-Suomen, minkälaisia palveluita me täällä tarjotaan sitten Eurosien puitteissa. Minä en onneksi ole yksin täällä Euros-asiantuntijana Pohjois-Savossa, vaan mulla on kollegoita tällä hetkellä 3 muutakin, eli Selina Varis, joka tosiaan jota paikkaa on tässä nyt tänään, ja sitten on Miettisen Samuli ja sitten on Sinikka Karvunen, niin täällä näitä kansainvälisen rekrytoinnin palveluita teille tarjotaan. Ja lyhyesti, jos katsotaan tuosta, että mikä se EURES käytännössä on, joillekin saattaa vähän olla tuttua, mutta käydään nämä perusasiat kuitenkin läpi. Eli 30 vuotta on EURES toiminut tässä Euroopan alueella ja ollaan tosiaan yhteistyöverkosto, joka tarjoaa sitten erilaisia palveluita tähän työnantajien ja työnhakijoiden kohtaamiseen. Ja meillä on yli 1000 Euroopan komission kouluttamaa asiantuntijaa ympäri Eurooppaa, jotka sitten tukee näissä rekrytoinneissa teitä yrittäjiä. Ja tosiaan, jos ei kotimaasta tekijää löydy, niin sitten katsotaan ulkomailta, joko Euroopasta tai sitten Kalle mainitsemien verkostojen kautta myös kauempaa. Tuossa on linkki yhteen Pohjois-Savon keissiin, jonka voitte sitten katsoa, kun materiaalit saatte myöhemmin, niin pääsee katsomaan vähän, että minkälaista se käytännössä on sitten myöskin tulijoiden näkökulmasta se Pohjois-Savon töihin tuleminen. Sitten tästä koordinaatiokuviosta ihan vähäsen, eli tosiaan Eurasia koordinoidaan tuolta Elasta. Ja nyt sitten kansallista koordinointia toteutetaan jatkossa niin, että mistä tosiaan tulee tuo strateginen ohjaus ja KEHA sitten operatiivista työtä toimittaa alkaen tuosta ensi vuoden alusta lähtien. Ja ELY-keskuksilla on oma rooli tietysti edistää eri tavoin kansainvälisten osaajien hyödyntämistä ja sitä, että työnantajat saavat tarvitsemia tekijöitä. Ja me sitten käytännössä tällä hetkellä TE-toimistoissa toteutetaan tätä kansainvälistä rekrytointia ja siihen liittyviä toimenpiteitä. Ja ensi vuoden alusta sitten tosiaan työvoimaviranomaisilla. Eli me siirrytään tästä vuoden vaihteessa Kuopion työllisyysalueelle ja sitä myötä myös teidänkin alueelle sitten noita EURES-palveluita tarjotaan. TE-Aspasta Kalle kertokin tuossa jo aikaisemmin ja sitten tässä EURES-verkostossa on vielä paljon noita yksityisiä toimijoita, joilla on myöskin tämä EURES-asiantuntijuus hallussa, niin myös yksityisten toimijoiden kautta pystyy näitä KV-rekrytoinnin kuvioita viemään eteenpäin tai ostamaan erilaisia palveluita. EURES-verkosto on sinänsä EURES-verkoston tarjoamien palvelut on maksuttomia. No mitä se käytännössä sitten on se rekrytoinnin tuki, eli tuossa tuli esille työmarkkinatori.fi, eli me pystytään käytännössä työnantajan kanssa, kun näitä asioita käydään läpi, niin erilaisia palveluita tarjoamaan. Ja sitten jos päätetään, että se kansainvälinen rekrytointi on nyt siinä hetkessä tarpeen, niin voidaan auttaa työpaikkailmoitusten julkaisussa. Ja ensin ne tosiaan sinne työmarkkinatorille laitetaan, josta ne menee sitten myöskin EURES-portaaliin
siellä semmoinen pieni Eurostat laitetaan, niin silloin ne saadaan sinne Eurosportaaliin menemään myöskin. Ja myöskin menee sitten englanninkieliset ilmoitukset tuonne Work in Finland-sivustolle, mikä on hyvä juttu, että ollaan tämmöinen yhteys myöskin saatu. Ja lisäksi sitten tietysti tehdään tämän verkoston sisällä sen kohdemaan Euras-asiantuntijoiden kanssa yhteistyötä, eli jos vaikka Espanjasta työntekijöitä haetaan, niin pystytään sitten olemaan yhteydessä sen Espanjan Euras-asiantuntijoihin ja heidän kanssa sitten katsoa, että mitkä on sellaisia kanavia siellä heidän maassaan, mihin kannattaa laittaa vielä sitä tietoa menemään ja heidän työpaikkasivustoilleen myöskin ne työpaikat auki, niin tulee sitten mahdollisimman monen kanavan kautta tuo tieto niistä avoimista paikoista esille. Ja sitten mikä tuolla Kallenkin dioissa vilahti on tuo T-elive, mitä ollaan hyödynnetty. Eli tosiaan tämmöisiä live-lähetyksiä tai tallenteita pystytään tekemään työnantajien työpaikoista, joilla sitten pystyy saamaan vähän lisää näkyvyyttä ja käytännössä kertomaan vähän paremmin, että minkälaista se työ käytännössä on ja minkälaisissa tiloissa sitä esimerkiksi tehdään ja näin poispäin. Se on ollut hyvä työkalu näissä KV-rekrytoinnissa etenkin. Sitten on erilaisia muita palveluita. Messuista kerro kohta vähän lisää ja sitten voidaan tietysti käydä läpi niitä aina tarpeen mukaan, että jos työnantajasta tuntuu, että tarvii apua vaikka siinä esivalinnassa tai kun hakemuksia tulee, saattaa tulla paljonkin, niin sitten voidaan niin kuin Eurosneuvojana niitä vähän käydä läpi etukäteen ja katsoa sopivia sitten haastatteluihin ja näin poispäin. Että se katsotaan sitten työnantajan kanssa yhdessä, että mikä se palvelupaketti on Euresilta aina kuhunkin tilanteeseen sopivin. Ja sitten jos miettii taas niitä tekijöitä, joita tulee, niin heillä tosi paljon on erilaisia kysymyksiä kaikkeen mahdolliseen liittyen, niin esimerkiksi kerrotaan sitten suomalaisesta työelämästä, jos sellaisia kysymyksiä sitten tulee. Ja messut on tosiaan semmoisia, mitä järjestetään eri puolilla Eurooppaa. Niihin Eurosneuvojat lähtee välillä työpaikkapinon kanssa, eli työnantaja pystyy antamaan työpaikkojaan tiedoksi meille, joita me sitten markkinoidaan siellä messuilla kävijöille, tai sitten työnantaja pystyy lähtemään myös messuille mukaan ihan itse esittelemään omaa yritystään ja niitä työpaikkojaan. Että tämä on ollut myös semmoinen ihan hyvä keino vähän tuoda esille, että kun kilpailu on kovaa tuossa, etenkin Ruotsi ja Norja tekee paljon tätä markkinointia eri maissa, niin Suomen on hyvä pysyä mukana ja tietysti Itä-Suomen erityisesti, että saadaan houkuteltua niitä osaajia tänne meidän alueelle ja teidän yrityksiin töihin. Että niitä kannattaa hyödyntää ja tuossa nyt on muutamia messuja, missä on Euresuomi ollut mukana tänä vuonna. Nämä on vähän erityyppisiä ja erilaisia niin kuin profiililtaankin, minkälaisia osaajia sieltä voi tavoittaa. Ja näistä tulee sitten ensi vuoden puolella varmasti kehän kautta lisää tietoa, että minkälaisia messuja sitten taas ensi vuonna on, joihin voi joko lähteä mukaan tai sitten tosiaan antaa meille niitä työpaikkoja sinne markkinoitavaksi. Alankomaissa tuolla Hollannissa on ollut semmoinen useampana vuonna jo sellainen Immigration Expo, missä Suomi on ollut mukana, niin se on ollut sellainen ehkä suurin varmaan ponnistus Suomelta, että siellä on saatu hyvin näkyvyyttä ja isosti oltu esillä eri työnantajien kanssa, niin se on semmoinen mielenkiintoinen tapahtuma, mutta niin kuin näkyy, niin messuja on useita ja eri puolilla Eurooppaa. Ja sitten toisenlaisia tapahtumia vähän on myöskin, eli EJD ja EOJD-tapahtumat. Ne on sellaisia rekrytointitapahtumia, jotka voi olla ihan yleisesti eri toimialoille tai sitten voi olla toimialakohdennettuja. Ja näitä voidaan tosiaan järjestää paikan päälle jossakin tai virtuaalisesti. Ja
näillekin messuille osallistuminen on maksutonta, mutta toki matkat joutuu sitten työnantajan maksamaan, jos tota niin, matkustamista vaaditaan noihin on-site-messuille. Ja esimerkiksi noista on-site-messuista, niin Tanskalla on hyviä kokemuksia. Kuulin tuossa just yhdessä euroskoulutuksessa, että heillä on työnantajan kanssa semmoinen tietty systeemi, että heillä on Espanjan kanssa aktiivista yhteistyötä ja käyvät siellä usein niin kuin yhdelle työnantajalle järjestämässä näitä rekrytointitapahtumia, ja sieltä löytyy niitä tekijöitä hyvin, että siinä EURAS-yhteistyö toimii kyllä aivan loistavasti, että tämän tyyppiset niin kuin hyvin mahdollisia. Ja sitten mikä on vielä matalamman kynnyksen tapahtuma on tämmöinen EOJD-tapahtuma, eli tämä tapahtuu kokonaan verkossa. Ja Suomella näitä on, sanoisinko pari kertaa vuodessa, voi olla välillä useamminkin, mutta about 2 kertaa vuodessa tämmöisiä isompia Finland Works-tapahtumia, jossa sitten tuodaan esille Suomea, alueita, työpaikkoja, eri aloja, millä niin kuin sitä työvoiman tarvetta Suomessa on. Ja tänne pystyy työnantajat sitten tosiaan laittamaan niitä omia standejään, ja sitten on se yleisohjelma siinä myöskin, mitä katsojat pääsee seuraamaan. Ja nämä ovat olleet tosi suosittuja, että täällä on satoja työnhakijoita, jotka haluavat töihin Suomeen, niin nämä on sellaisia niin kuin matalan kynnyksen paikkoja hakea sitten niitä tekijöitä ja haalia hakemuksia ja toivottavasti tekijöitäkin sitten sinne vapaisiin työpaikkoihin. Näissä varmaan sitten keväällä tulee taas seuraava Finland Works-tapahtuma, niin siitä tulee lisää tietoa sitten, kun päivämääriä ja muita saadaan tietoon. Ja sitten tuosta T-Livestä ihan muutamalla sanalla, eli jos ei vielä ole tuttu, niin tosiaan tehdään näitä rekrytointilähetyksiä, ja niitä voidaan tehdä eri kielillä. Eli siellä työnantaja pääsee sitten kertomaan tarkemmin työpaikasta ja minkälaisia vaatimuksia siihen työpaikkaan on, ja miten siihen haetaan ja minkälaista se työ käytännössä on sitten siellä paikan päällä. Tämä on semmoinen, mitä kannattaa myöskin hyödyntää. Et toki tähänkin tulee muutoksia nyt vuodenvaihteessa. Tämä palvelu jatkuu tuolla Kuopion työllisyysalueella ainakin, niin siitä tarkemmin lisätietoa ja sitten varmaan vuodenvaihteen jälkeen. No sitten EURES-portaali on tosiaan tuo paikka, mihinkä ne työpaikat sieltä työmarkkinatorilta myöskin menee. Eli se on sitten se, mistä ne työnhakijat Euroopassa pystyy niitä työpaikkoja katselemaan. Ja työnantajalle siinä mielessä tärkeä ja hyvä paikka, että rekisteröitynyt yritys pystyy sitten tarpeisiinsa sopivia työntekijöitä sieltä hakemaan, ansioluetteloa vähän eri tavalla, eri hakkuusanoilla katselemaan, että siellä on paljon työpaikkoja, mutta on paljon myös niin kuin työnhakijoita. Että se on sellainen, mikä kannattaa myös hyödyntää. Ja sitten on noista taloudellisista tuista muutamalla sanalla, eli tämmöinen kuin Targeted Mobility Scheme, puhutaan TMS-tuesta, niin sitä on saatavilla kansainväliseen rekrytointiin työnantajille jonkin verran. Tuossa on nuo euromäärät, ne saattaa välillä vähän muuttua, niin täytyy aina katsoa se, että mikä on sen hetkinen euromäärä, mitä sieltä näihin työnantajan on saatavissa lähinnä noihin perehdytysohjelmiin. Ja siellä on sitten tiettyjä kriteereitä, että mitkä määrittää sen, että voiko saada sitä tukea vai ei. Ja tosiaan työhön perehdytykseen ja asettautumiseen on sitten tuo tuki tarkoitettu. Ja se on tuon Ruotsin työvoimaviranomaisen hallitsema liikkuvuushanke tällä hetkellä, että sieltä sitten niitä, tai sinne laitetaan niitä hakemuksia, mutta näitä sitten kun haetaan, näitä voidaan yhdessä toki katsoa. Ja samalla tavalla työnhakijan
tuki, on erilaisia tukia sitten työhaastatteluomatkaan tai kielikoulutukseen, tutkinnon tunnustamiseen tai sitten asettautumiseen, muuttokuluihin, tämän tyyppisiin. Ja tuossakin tuo euromäärä, mikä on, niin on aina sitten tarkistettava sen hetkisessä tilanteessa, että paljonko se on. Noitakin sitten aina katsotaan yhdessä tarkemmin, että saadaan ne oikein haettua ja tehtyä ne hakemukset ja muuta. Mutta vielä loppuun tähän, miksi kannattaa Euris-palveluita hyödyntää, niin ollaan tosiaan tämmöinen alueellinen rajapinta sitten näihin rekrytointeihin, tietysti kotimaassa, Euroopassa ja sitten maailmalla noiden Kallen mainitsemien verkostojen kautta sitten tosiaan muualle kuin Eurooppaa on mahdollista saa ovia auki. Ja monipuolinen palveluvalikoima on, ja se katsotaan sitten aina työnantajan tarpeen mukaan, että minkälaisia palikoita sieltä otetaan käyttöön. Ja tosiaan tuo verkosto, mikä meillä on yli 1000 Euris-asiantuntijaa ympäri Eurooppaa, niin se on aika hyvä työkalu sitten hyödyntää, että pystytään katsomaan ja selvittämään, että mistä kannattaa ne tekijöitä lähteä hakemaan, kun Eurooppakin suhteellisen suuri alue on. Ja eettisyys on tietysti semmoinen, että siitä ei tingitä, että pyritään hoitamaan asiat niin, että se on työntekijöiden ja työnantajan näkökulmasta selkeätä ja hyvin toteutettua. Mutta näillä sanoilla oikeastaan kiitoksia minun puolesta, ja tuossa näkyy vielä meidän asiantuntijoiden yhteystiedot, niin ehdottomasti kannattaa olla yhteydessä, jos vähäkään tämä kansainvälinen rekrytointi kiinnostelee, niin katsotaan sitten, miten teidän kanssa siinä asiassa voitaisiin edetä. Mutta kiitos. Kiitos, Taina. Minäpä tästä lopettelen tämän nauhoituksen.